Parikan hautausmaa vihittiin käyttöön vuonna 1918. Se on Kotkakymin seurakunnan suurin hautausmaa. Pinta-ala on noin 23 hehtaaria, josta 10 hehtaaria on käytössä. Yleissuunnitelma on arkkitehti Ola Manströmin laatima. Aluksi hautausmaata kutsuttiin Kotkan uudeksi hautausmaaksi, mutta nimi muutettiin myöhemmin Parikan hautausmaaksi. Hautausmaalle valmistui vuonna 1927 puinen siunauskappeli, jota ympäröivät kaarteiksi sijoitetut hautarivit. Kappelin suunnitteli arkkitehti Ilmari Launis. Siunauskappeli oli käytössä vuoteen 1965 ja purettiin vuonna 1985. Paikalla on muistotaulu. Vuonna 1960 valmistui uusi, arkkitehti Lauri Heinäsen suunnittelema siunauskappeli. Kappelin vieressä on puurakenteinen, ruskeaksi petsattu kellotapuli. Vuonna 1973 valmistunut krematoriorakennus sijoitettiin kappelin viereen, mutta yhdistettiin vuosina 1990–91 muutos- ja korjaustöiden yhteydessä siunauskappeliin. Siunauskappelin taakse jää Uurnalehdon alue. Sen on suunnitellut hortonomi Arto Pulkkinen ja se on vihitty käyttöön vuonna 1975. Alueen pinta-ala on noin 1,5 hehtaaria, josta on käytössä suunnilleen puolet. Alueelta löytyy uurnasukuhautoja, yhteismuistomerkkialue sekä muistolehto, johon tuhka haudataan ilman uurnaa kenttäkerroksen alle.